Digitalisaation merkitys opetuksessa on se, että sen tulisi olla ihan kaikessa mukana. Et mun mielestä enää ei voi ajatella niin, että digitalisaatio ei ole oppimisessa mukana. Ja sen takia varmaan ollaan semmoisessa vaiheessa, että me ollaan lähdetty vähän niin kuin uudelleen käyntiin teknologian kanssa. Ja nyt mietitään sitä ja toteutetaan sitä pedagogisesti niin, että se on oppimisessa olennainen osa sitä ja luonnollinen osa siinä mukana.